Tervetuloa Tarvasmäkeen Kerkkätielle, aivan ihanaan perheen unelmakotiin. Täällä teitä odottaa 2007 rakennettu 179 neliöinen omakotitalo. Täältä löytyy 4 makuuhuonetta, hyvät kodinhoitotilat sekä upea uima-allasosasto. Sitä ei ihan joka perheen kodista löydykään. Lähdetään yhdessä kiertämään. Tämä ihana yksikerroksinen koti odottaa juuri teidän perhettänne. Täältä löytyy kodin lisäksi 2 autolle tallia ja varastoa, lisäksi erillistä pihavarastoa sekä suojaisa pihapiiri. Koulut, päiväkodit ja puistot ovat kaikki käden ulottuvilla. Ota yhteyttä, niin sovitaan esittelyaikasi. Minä olen Aija Harainen, Kiinteistömaailma.